Joo, tehdään tämmönen pikavideo tässä. Tuli itse asiassa tehty 3 videoa, missä juttu luisti ihan hyvin ja oli niinku just, että tällaisista maisemista olisi kyllä nyt video tulossa, mutta ne on aika pitkiä ja mä en tiedä. Mä haluun nyt jonkun vaan, että tavallaan tänään nyt on tämmönen ilma ja että saa heti sen, kun ne pitää sitten uppia yöllä, niin se on vasta huomenna sitten. Eli niin, se juttu jotenkin luisti, niin en mä jo oletakaan, että jengiä kiinnostais niin paljon pelkästään tämmönen, että 3 videoa, se on aika paljon tällaisesta, mutta se juttu, siinä oli jotenkin semmonen. Ja sitten siinä tuli videon pilaaja tuli yhdessä kohtaa, mutta se olikin sitten itse asiassa, se oli videon tekijä myös ja videon katsoja. Se oli aika semmonen pieni sattumus. Mutta ei itse asiassa tehdä se video ennen kuin videon pilaaja tulisi. Joo, mutta niin, eli tää on vaan nyt tämmönen nopee. Tämmönen, niin. Moi.